Moikka. Taisin silloin joskus sanoa, että nämä DOS-hommat joskus luiskahtaa ikävämmänkin säädön puolelle, ja näin kävi taas. Mutta tarkoitus näyttää teille tätä peliä. Iron Man Ivan Stewart's Super Offroad, joka on mun mielestä DOSilla aivan perin erinomainen. Ja mä kopioin sen tohon Hyundaille, säädin toimimaan ja sitten se toimii sillä tavalla, että niin kun tulee yksi nuotti. Dum, sillä niin kuin vielä hitaammin. En keksi mistään, vaihdan äänikorttia, poistelen ajureita ja toimimasta kaikki nyt, mitä DOSin puolelta osaan. Ei. Ja kun toi on kuitenkin 386 SX, niin mä muistan, että mä oon 286 pelannut sitä. Ja sillä ei ole mitään vaikutusta, mutta tiiputan äänikortin pois tai näin. Se on ihan sama. Joten ei auttanut sitten, kun taas kaivaa lisää rautaa kaapista. Tämmönen ICL 486. Onko tää aito 486 vai ei, kyllä tää varmaan on aito, koska tossa ei oo matikkaprosessorille paikkaa. Tämmönen pieni pizzalaatikko, mikromikko. Kivoja koneita. Tää oli vaan liian nopea näille peleille, mitä mä ajattelin aluksi, mutta tää Iron Man toimii, joten nyt sitten tällä. Mulla on tää peli itse asiassa, paitsi että mä pelikonepeijonien kautta omistan sen kolikkopelin, joka on siis pelimuseossa. Sinne ei nyt pääse pelaamaan, mutta helmikuussa pääsee taas. Niin mulla on tästä Hongkongin versio. Tää on perin hauska. Täällä on ihan manuaalit ja kaikki ja kuvat kolikkopelistä ja sitten Kiinaksi. Kiinaksi nämä ohjeet. Ja nyt mun on vaikea sanoa sitten, että onko tää niin kuin, kuinka legitti julkaisu tää on. New World Software on tämän tehnyt, mutta ja täällä on oikein, viitataan The Onein ja Sinclair Userin arvosteluihin ja muihin. Mutta Vekkuli release. Voi olla, että ei oo niin kuin Graft Gold nähnyt näistä mitään rahoja. Miten tää nyt sitten toimii? Eli se, no niin, nyt tää on niinku semmonen responssinopeus, mikä mä muistan. Q kiihdyttää ja A antaa sitten nitroa, mä tein väärin. Ja mulla on semmonen muistikuva, että että jos noita nitroja niinku hirveästi spämmii tässä alussa, niin sit noi myös alkaa nitrottaa noi niin sanotut drone card. Mutta nyt heti niinku tulee mieleen se, miten tautisen pelattava versio tää on. Että tykkään tietysti ihan hulluna siitä kolikkopelistäkin, mutta tää on niinku todella lähellä sitä tuntumaa. Ja heitän, että niinku parhaita ellei paras versio tästä pelistä kyllä tämä. Ja sitten tässä on se, että tätä pystyy niinku kolmekin pelaamaan samalla koneella. Eli on vaan yksi drone-kaari, mutta siinä tulee vastaan se. Tässä on tämmönen Soundblaster-klooni Megasonic tai joku. Ja se pitää ottaa huomioon noissa äänissä. Niin se tulee vastaan, että useissa näppäimistössä, varsinkin jos halvoissa klooninäppäimistössä, on aika rajallinen se puskuri, tai se mitä ne pystyy lukemaan kerralla, mikä on nyt sitten taas tullut niin kuin näiden uusien pelinäppäimistöjen myötä, että monenko näppäimen rollover ja näin, niin silloin se ei todellakaan jossakin niin kuin halvimmassa komentokeskuksen ennakkomaksukloonissa, niin ei ollut kovin kummoinen se rollover. Ja silloin ne tuuttaili sitten. Mäkin oli siinä 286, jossa oli ensin Geotronicin näppäimistö, mitä jotenkin pidetään niin kuin silleen kovassa maineessa nykyisin. Mä en ihan täysin ymmärrä minkä takia. Varmaan sen takia, että mulla on siitä muistoja, mutta kauhean hyvä se kyllä ei ole.
ja tota, sillä pelattiin ja sitten tosiaan sit vaihdettiin siihen semmonen jonkun näköinen, jossa oli jonkinnäköiset mekaaniset kytkimet. Ha, nyt mä hävisin. Tää ei ollut niinku as intended, olisi pitänyt käyttää sitä Nitroa, kun juttelin teille, niin tota, näin käy joskus. Otetaan suolusta uudestaan. Ja tuota... Mutta kyllä sitäkin silti pelattiin, koska se oli niin hauskaa, että tota, oli kolme pelaajaa samassa. Et voidaan myös välttää se tota noin, niin... alun virhe, että painettiinkin nitroa, kun piti painaa kaasu. Koska nitros are precious. No, tietysti tuolla olisi ollut yksi tarjolla. Ja toihan menee sillä lailla, että kisan aikana niin kun tulee yksi ensin, sit se on niin kun yksi nitro tai 10 000, sitten tulee seuraava, se on kaksi nitroa tai 20 000. Ja näin, eli nyt tuolla on kaksi nitroa tuolla vasemmassa yläkulmassa. Ja tosiaan tää on nyt 486, joten silleen hyväkin, että toimii hyvin, mutta tota, tää toimi kyllä. Tää oli pelattavissa 286, mikä oli niinku mightily impressive, koska olin totuttu siihen, että ei oikein tämmönen toimintapeli jekkaa MS-DOSilla. Ja tota... Se varmaan iso etu tässä se, että kun ei oo... ei ole ruudun vieritystä. Niin tota se auttaa. Se on myös pakko sanoa, että tota, nyt kun mä oon katsellut tässä näitä, että mitä pelattaisiin näissä MS-DOS-jutuissa. Ja muuten tosi paljon kiitoksia on tullut, tosi paljon katsojia ja kommentteja näille. Mä tiesin sen, koska mä tarkoituksella otin nyt suositumpia pelejä, kun Pelataanpassa on paljon pelattu myös niin kuin tuntematonta tarkoituksella. Niin tota, mut se on ollut mukava, että porukka on reagoinut näihin ja näin. Mä en edelleenkään aio ruveta sleivaamaan julkiselle mielipiteelle, mutta, tota, mutta on kiva aina tietysti välillä huomata, että okei, nyt jotakuta kiinnostaa. Niin on katsellut näitä pelejä, että mitä pelattaisiin ja näin, ja sitten kun on silleen laiska, että sen sijaan, että rupesin kaivaa ne lerput tai korput tuolta varastosta ja tota, tekisin asennushommia täällä näin, ja sitten kopiosuojauksia ohittelisin, niin aina katsellut sitten, että missä voisi ladata nämä pelit helpommin, ja sitten tuota jotenkin jotain Abandonware-saiteilta, ja niissä on nykyään tosi kivasti se linkitetty, että jos sen pystyy ostamaan sen pelin, niin sitten sanovat, että tota, emme jaa tätä, että osta täältä, arvostan suuresti tätä, ja onkin ostanut joku kerta, kun tota, on ollut tarjolla, että esimerkiksi just Kogissa, niin jos vaihtoehto on se, että lähdet niinku metskaamaan jotain jostain ihmesaiteilta sitä asennusta tai sitten maksat Gogiin dollarin, että se on sulla siellä. Ja siis nehän tiedostothan saa sieltä, kun asennat sen niin kuin Windowsiin, Linuxille, Macille, mihin ikinä. Sitten meet sinne tiedostokansioon, niin ne on siellä ne DOSin tiedostot. Se ei ole mikään monoliittinen blobi, vaan ne voi sieltä imasta. Ja sitten vaan niin kuin asentamaan. Nämä on monet näistä peleistä. Tämä nimenomainen nyt ei ollut siellä, koska mulla oli vaan toi... Tätä ei ole selvästikään niin kuin julkaistu uudestaan, vaikka olisi kyllä syytä, mutta tota, tässä on varmaan oikeudet aika hukassa, niin tämä on joku netistä imastu versio, kun en jaksanut ruveta asentamaan noita lerpuilta, mitkä mulla on tuohon Hongkong-versioon, niin, tota, niin jos vaihtoehto on se, että rupean asentelemaan tai maksan dollarin, niin tota, saatan ehkä maksaa sen dollarin, suosittelen muillekin. Ja mikähän ei tosiaan siis, se ei ole millään tavalla väärä mielipide nauttia siitä pelistä niin kuin DOSBoxin kautta, etenkin nämä Community Editionit. Kirjoitin uuteen Retro Rewindiin Need for Speedistä juttua, ja tota, sitten on se CD-rommi itsellä, ja ajattelin, että miten mä nyt pystyn tätä pelaamaan, ja totesin, että joo, että täällähän on tämmönen se DOSBoxi, mikä on niin sanottu stable, niin sehän on aika vanha, mutta sitten on näitä tosiaan näitä community-versioita, niin semmonenkin sitten, en muista mikä niistä se oli, mutta kumminkin semmoisen, olisiko se ollut joku
onks VN-versio tai joku, että nyt puhuu läpi ja päähän, niin tota, semmosen laitoin, niin sehän niinku mounttasi sen CD-rommin ja sitten vaan asenteli sieltä ja joystickiksi sai tota Xboxin ohjaimen ja kaikki. Se oli ihan niinku uskomattoman miellyttävä kokemus ja hyvin erilainen kokemus kuin tämän DOS-raudan kanssa säätäminen. Että tota, tää niinku joka kerta yllättää, että niin täällä oli tämmönen juttu vielä sitten. Nyt jos sen tarvinnut vielä ruveta tota, perusmuistia vapauttelee, mutta kaukana ei oltu siitäkään. Tää on tää strategia, millä mä yleensä pelaan tätä, että mä pyrin pumppaan niin kun yksi kerrallaan noita. Ja tää on vaikea rata muuten, tämä sen takia, että tuossa on risteävää liikennettä. Niin tota, pyrin ostamaan noita aina yhden tommosen niin kun auton upgradein ja sitten pumppaamaan noita nitroja sillä lopulla. Joskus se ei ole fiksua, koska pitäisi säästää siihen isompaan upgradeen, mutta näin alussa nyt ainakin menee. Ja hyvä olisi aina saada tuota ylimääräistä rahaa vähän. Nyt näette tuossa, mitä tuo keltaisen auton käyttäyty, että mikä ongelma tulee tällä radalla helposti. Ja tässähän on se ero tosiaan, että Nintendo-versiossa Nessillä niin on 4 pelaajaa, eli, mutta kaikissa muissa on 3 ja sitten tuo harmaa auto, joka on se Iron Man. Ja se pitää voittaa, tai kaikki tietskariautot pitää voittaa, että pääsee eteenpäin. Nyt meni aika nappiin tämä. Niin se lähtee sitten. Se muuttui sillä tavoin. Me saadaan tota. Nyt niin pitää ottaa sekä Top Speed että Shocks. Tää menee sillä lailla hauskasti, että tää pyörittää näitä samoja ratoja jonkin aikaa. Ja sit se alkaa niinku lisätä sinne niitä muita sitten. Tulee Huevos Grande ainakin ja jotain muitakin. Niin tota, silleen, että tavallaan kun oppii ajamaan vähän jotain rataa, niin sit tuleekin yllättäviä. Muistan, että joku semmonen, missä on paljon lippusiimoja, niin se on vielä paljon hankalampi kuin mikään näistä. Vaikka näissäkin jo toi Big Dukes on semmonen melko hankala. Mä en pääse ydin ollenkaan sitten, miten hienosti tää peli pyörii. Ja kun muistan tosiaan, että siis 2-6 tilanne ei ollut paljon toinen, että mitäs me sitten ostetaan? Nyt voi vähän ruveta säästään, koska tota, noin nitrot alkaa olla hyvässä mallissa. Niin kuin näette, niin mä en juuri käytä niitä. Mä käytän niitä siinä tilanteessa, että tota, tulee joku iso moka ja mun pitää saada nopeasti kiinni toi drone-auto. Ja sitten jos mulla on niinku valot päällä, enkä mä tota noin, niin hölisä tässä omia, niin silloin. Tässä radassa toi yläosa on hankala. Siinä pitää niinku olla kääntelemättä hirveästi. Ja tosiaan yksin pelinähän tää on hauskaa, ei siinä mitään, mutta sitten tosiaan niin kuin monin pelinä niin aivan off the charts. Ja oli niin makeeta pystyä ostamaan se, nyt pitää PS tykitellä tosta ohi, tai olisi pitänyt, se törmäsin tuossa lopussa, niin tota, oli niin makeeta päästä ostamaan se tota noin, niin joo, jatketaan nyt kuitenkin, niin tota peliautomaatti ja sit sai sen sinne museoon esille, niin tota, se on ollut sielläkin hyvin suosittu. Mennään tällä päin Big Dukesia. Ja tossa oikeastaan nyt tulikin ihan hyvä, että tuli toi virhe, koska pystyi näyttämään sen, että mikä tässä on niin kuin se haaste. Että tota, kun sitä nitroa käyttää, niin se auto tosiaan niin kuin ampasee suoraan sit sinne päin, mihin se nokka on menossa. Ja jos se on vinossa, niin silloin se osuu tuohon reunaan ja sitten siitä ei ole kauhean iso iloa. Ja siinä arcadessahan on siis pay to win, että tota, laittamalla lisää kolikoita saa lisää rahaa, että yksi kreditti on, oliko se nyt 100 tonnia, ja sitten voi sillä
ostaa juttuja. Varsinkin silloin, jos liityt peliin, että, niin että siinä on muita pelaajia, jotka on... Hävisinkö mä taas? Hävisin. Niin tota, on päivittänyt autos, niin, niin se, se tota noin, niin ei... Ei ole välttämättä huono ajatus niin kuin vetäisi. Nyt tulee, niin kuin näette, nyt tulee paha rata. En ole tässä näyttänyt kauhean vakuuttavia, vakuuttavia muutenkaan, mutta voilta nyt tulee ihan niin kuin Hurricane Gulch. Joo. Tämä on haasteellinen. Tuosta pystyisi oikaiseen pikkusen, mutta olen todennut, että se hidastus, mikä siihen pitää tehdä, on niin merkittävä, että en yleensä yritä sitä edes. Ja vaikka mä nitrotankin välillä, niin toi tulee ihan, ihan peesissä toi Iron Man. Ja yksi virhe riittää siihen, että se on rinnalla ja ohi. Hieno tää kappalekin. Vähän kokeellisempaa settiä. No, kun mä mainostin etukäteen, niin tää meni ihan näytöstyyliin, mutta aina se ei mene. Mutta nyt mä muistan, että mikä oli se totakin vielä vaikeampi rata. Ehkä se tätä tulee vielä. Tai siis varmasti tulee on a long enough timeline, mutta tätä. Nyt se teki ison virheen, mutta kyllä se sieltä saa kiinni, se on niin nopea. Itse asiassa kohta on ivaa, että nehän on tullut ne häviöt melkein näillä helpoimmilla radoilla. Että niin tärkeää olisi pitää mielessä toi, että millä kierroksella on. Ja noin, että kuinka tärkeää on olla maalissa ennen. Tota, koska se on aina toki tärkeää, mutta toisinaan on enemmän pelivaraa kuin toisinaan. Nyt on pakko ruveta vähän nitrottelemaan välillä. Onneksi ajoi tuolla nyt seinään. Tämä pitäisi olla helpohko voittaa. Niin joo, statusraportti. Nythän lähestytään tosiaan sitä 2000 tilaajan rajaa. Joku reilu parikymmentä puuttuu vielä. Ja sen verran otin jo ennakkoa, että mä tilasin sellaisen laitteen, millä pystyy ehkä sitten tekemään 60 FPS. Mä en yhtään tiedä, millainen tappelu sen kanssa tulee, koska tähän mennessä tappelu on ollut jokaisen laitteen kanssa. Mutta mä tykkään hirveästi tästä Avermediasta. Tää on niinku tosi luotettava laite, mitä yksikään tätä aikaisempi ei ole ollut. Mä oon siis aikaisemmin ollut se Hauppaugen PVR Rocket ja sitten semmonen Coolertron kiinalainen laite, joka on ilmeisesti klooni jostain EasyCapista. Ja ne on molemmat ollut semmosia, että okei, kun ne on hyvällä tuulla, ne toimii ja sit aina ne ei ole hyvällä tuulella. Kaulaa nyt tohon. Ja tuota, sen pitäisi pystyä 1080p 60 fps. Niin kuin sanottu, niin mä maalasin itseni nurkkaan sillä, että mä halusin tehdä nämä videot tässä omassa tilassa, jossa mulla ei ole konetta, vaan pitää tehdä reaaliaikaista tallennusta, koska se PC-setup tähän olisi vaatinut niin kuin monta näyttöä ja kaikkea tuunausta, ja tässä nyt ei kerta kaikkiaan ei tila riitä, joten on saanut sille sikäli niin kuin lyhyen tikun näiden laitteiden suhteen, että mikä toimii ja mikä ei, mutta on tässä nyt jollain tavalla pärjätty, eikä mä en ole sillä lailla pitänyt sitä nyt kynnyskysymyksenä, että nämä on 30 tai 25 fps, mutta nyt kun tietysti ruokahalu kasvaa syödessä ja alkaa olla toi kuvanlaatu muuten ihan kuoseissa, niin tota, olisi ihan kiva saada sitten vielä se tähän lisää, kun siitä mä en tingi, että pelataan aina niin kuin aidolla laitteistolla. Mutta tuli uusi ennätyskin. Cool. Nyt tulee taas toi Hurricane. Nyt se varmaan mennään, joo se menee tähän suuntaan. Saattaisi nyt, kun tuohon on vaikea kääntyä, toi kääntyy niin hitaasti, että nyt toi sininen lähti yrittämään tota, mutta perääntyykin sitten.
yritetään ajaa se kerran. Ei se ole mahdoton, mutta se vaatii tuossa niin kuin pitää nostaa kaasusta ja kääntää ihan tietoisesti, että siihen pääsee kiinni. Eli tässä pitää nostaa kaasua ja sitten mennään uudestaan noin nyt sitten. Onko se sanonut, että tää on aika mukava pelata tää peli? Sanon uudestaan varmuuden vuoksi, että jummi jammi, miten kova peli tää on. Niin etenkin otetaan huomioon nyt sitten tuolla niin MS-Dosilla, niin tämmönen nopeatempoinen toiminta ei ollut itsestään selvää, mutta tässä kyllä niin kuin aivan päätyyn saakka. No nyt tulee toi, onko toi nyt sitten Huevos Grande? Veikkaan, että se on joka tapauksessa viimeinen kisa. Otetaan muutama nitro. Jep, tätä muistan vihanneeni aika tavalla. Just sen takia, että on hyvin helppo osua tohon, tähän kohtaan noiden muiden autojen kanssa. Ja se aiheuttaa sitten semmoisen. No niin, nyt onneksi toi rautamieskin sai sitten osansa. Ja minä kun olin huolissani, että tästä ei riitä sisältöä yhden jakson ajaksi, niin sehän on sellainen pieni peli, että mä kyllä sanoisin, että aika kirkkaasti riittää. Aivan samaan aikaan mainin. No joo. Just ehdin. Cool. No niin, nyt me oikeastaan mennään jo tonne samaan. Mä luulen, että jotain rataa siellä vielä saattaa olla, mutta ei kestää niin kauan ennen kuin se tulee, että ei me nyt jatketa tästä. Oli vaivaa nyt tosi paljon tästä, mutta onneksi saatiin onnistua, koska tää on superhyvä peli, tykkään edelleen. Ja olen tosi tyytyväinen, että löytänyt edes tämän erikoisen Hong Kongin julkaisun tästä pelistä itselle. Varmaan monella on muistoja tästä. Saa laittaa kommentteihin on esitetty toiveita MS-DOS-peleistä. Se on ok, sitä aina toivonkin, mutta se on semmoinen, että mä rajaan nää sellaisiin peleihin, jotka mulla on. Ja mulla MS-DOSia mulla ei oo ihan hirveesti. Jotain mä oon tietysti ostellut, mutta en kauhean aktiivisesti. Niin ja nykyään niin kun meinasin yhtä peliä katsoa tossa ja ajattelin, että joo, tonhan voisi kyllä kokoelmaa hankkia. Sitten tuo IBD on 450 €. Joo, ehkä ei kuitenkaan. Niin sen mukaan sitten, ja sitten se johtaa, tämä osuus tästä on tämmöistä nostalgisointia, että pelasin tätä ja oli hauskaa, niin se rajoittaa pikkusen näitä. Yleisesti ottaen aina otan ehdotuksia vastaan, kuuntelen, mutta ehkä tässä kohtaa sen takia vähemmän, eli ei kannata ottaa henkilökohtaisesti sitä, jos en toteuta. Jos mulla on muistoja siitä pelistä, niin ilman muuta. Viikon päästä on Tapanin päivä. Silloinkin on video odotettavissa. Ehkä se on jotain joulupöljäilyä. Ehkä ei.